Terve, moro, hei, keskiviikkona. Monesko päivä? 5.1.2022. Ja koronat on lusittu, ja olisi vähän niin kuin jälkipyykin aika. Karanteeni on mennyt. Maanantaista alkaen ollaan oltu töissä ja ihan hyvin on jaksanut. Ehkä jotain pientä semmoista niin kuin vähän normaalia nopeampaa väsähtymistä on kenties ollut, oli maanantai, tiistai ja sitten oli vähän, oli aikaisemmat herätykset mitä normaalisti, niin sekin ehkä vähän väsytti, että ei niin kuin oikeastaan mitään mainittavaa. Nokka toimii ja makuaisti on, hajuaisti on palautunut. Jotain pientä juttua nenässä vielä on ollut, että ja makuaistissa, että tähän päivään mennessä ehkä kahvi on maistunut vähän pahemmalta kuin normaalisti. Vaimo sanoi samaa, että kun se tykkää syödä niitä jotain paahdettuja auringonkukansiemeniä, että ne maistuu ihan tuhkakupille. Ja samalla lailla tummapahtoinen kahvi, mitä mä normaalisti juon, niin maistuu vähän tuhkalle tai tuhkakupille, jos sitä jotenkin voi kuvailla, että se maistuu niin liian voimakkaalle. Että mun piti laittaa vähän hunajaa kahvin joukkoon, että sitä pystyy niin juomaan. Ja samoin sitten pizzaa, vihdoin kun päästiin pois karanteenista, niin käytiin hakemaan pizzaa paikallista pizzeriasta, niin se pizza maistui jotenkin liian suolaselle. Jännä juttu. Mitäs muita makuja? Pekoni. Pekoni maistui jotenkin liian voimakkaalle. Tommosia juttuja on ollut. Mutta nekin nyt alkaa olla niin kuin ohittepäin se, että kaikki alkaa normalisoituun ja jaksaminen alkaa olla hyvä. Vaikka nyt mitenkään huono ollut missään kohtaa, mutta vähän huomasin, että kuitenkin on sairasteltu, että ei ollut ihan semmoinen niin kuin täysisvoimissa. Vaimollakin loppu yskät tuossa jo, karanteeni loppu, hän on kunnossa. Sitä yskitti muutaman päivän oikeastaan aika paljonkin. Että kun se oli seisaallaan, niin yskitti tosi paljon ja kun oli makuullaan, niin oli aika hyvä. Mutta mulla oli salbutamolia ja sitten mulla oli semmoista kortisonipiippua, jota vaimolle erityisesti kehotin, että ota, koska tällä on hoidettu näitä koronan keuhkosairausjuttuja. No nyt sitten toissa pari yötä, se taisi olla maanantai tiistai välisenä yönä, kun sitten jotenkin mulla oli kovasti olevinaan nuha siinä ja tai jotain limaisuutta oli vielä jäljellä. Ja mulla kun on kroonisesti ollut korvissa ongelmia, niin mulla herkästi sitten meinaa tulehtua korvaa. Eli täällä puolella niin kuulo on aika heikko ja vähän soi korvassa ja välillä oma puhe kaikuu päässä. Niin, se on ehkä joku tämmöinen pieni jälkitauti tai jälkivaiva. Vaimolla yleensä menee heti, kun tulee pienikin nuha, niin sillä menee poskionteloihin, mutta ei sillä taida nyt olla mitään vikaa. Se on ihan tervehtynyt kivasti. Aika hyvä. Tämmöisiä, ei mitään pitkäaikaisoireita havaittavissa. Kaikki vallan hyvin. Ja lapset voi oikein hyvin, on voinut jo pitkään. Ja ei mitään. Tämmöistä täällä ja... Ja näyttää se maailmantilannekin siinä mielessä parantuvan, että omikronia näyttää suurimmaksi osaksi olevan tuo viruskanta, mitä nyt katsoin viimeksi Dr. John Campbell, jota paljon seurataan tuolla YouTubessa, joka käy näitä tutkimuksia läpi siinä ihan livenä aina YouTube-videoillaan, niin Britanniassa oli enää hyvin, hyvin vähän deltaa jäljellä. Ja näyttäisi siltä, että jos olet sairastanut deltan, niin saatat olla vielä hieman alttiimpi saamaan omikroni. Mutta jos sulla on omikroni, niin koska se on kehittynyt deltasta ja näistä aiemmista versioista, niin se kehittää sulle myös vastustuskykyä aika hyvin deltaa ja näitä edellisiä variantteja vastaan. Eli siihen takautuvasti se toimii, mutta toiseen suuntaan ei niin hyvin, mutta mitä sitten, koska se ei ole vaarallinen enää. Se ei ole, kun ei tämä muutenkaan ollut suurimmaksi osaksi kausiflunssaa kummempi, paitsi joillakin, joilla tulee se raju,
rajumpi versio, niin tota, nyt ei ole sitäkään vähän haittaa. Ja tota, mun mielestä olisi hyvä, että jos se ei kuulu riskiryhmään, niin se omikroni saisikin antaa levitä ja se pitäisikin sairastaa, sillä siitä saa sen hyvän luonnollisen immuunivasteen. Ja nyt kun omikron on vallitsevana, niin en näe kyllä mitään syytä enää ottaa riskiä toisista tai kolmansista rokotuksista. Mä menin sekaisin sanoissani. Joka tapauksessa on suurempi riski ottaa kolmas rokotus, koska siellä on näitä tromboosiriskiä, sydänlihastulehduksen riskiä, sitten on hermostoperäisiä sairauksia, monenlaisia sivuvaikutuksia, vakaviakin haittailmoituksia, mitä on. Niin ei ehkä, kannattaa ainakin harkita kovasti, että kantsiko se rokotus ottaa vai kantsisiko se omikroni nyt sitten vaan kärsiä. Jos se on sitä, että nokka vuotaa, päätä särkee ja ei kuumekaan juuri nouse, niin mitä sitten? Eikä meidän tarvi flunssaa pelätä. Mulla on kyllä yhteiskunnallista sanottavaa, mutta mä ehkä sitten jäsentelen sen oikein kunnolla sitten, että ei tule mitään turhia änkytyksiä sitten, vaan että sanon selkeästi sen, mitä on sanottavaa. Mutta kyllä sanottavaa löytyy. Siunasta sun päivää. Siunasta loppiaiseen ja siunasta tulevaan vuoteen. Tähän vuoteen 2022. Tämä, joka nyt vasta alkaa ja on edessä. Olkoon se paljon parempi kuin edellinen. Olkoon se hyvin siunattu. Moi.